Kolme asuntoa yhtä minä. Minä itse. Kolme olentoa yhtyneenä. Minä itse. Yksi. Alkuihminen minussa. Se, mikä on aina ollut. Kaksi. Se, jolla on tunteet ja joka elää elävää elämää. Kolme. Genius. Se, joka voi irtautua itsestään ja nähdä omaan sisimpäänsä. Jumala on meissä jokaisessa. Runon kirjoitti Ellen Teslev, suomalainen taiteilija, jolle Italia oli kuin toinen kotimaa 1890-luvulta alkaen. Italian kirkkojen freskot ja luostarien pyhä rauha vetivät puoleensa. Edellisten vuosikymmenien suositut taidesuuntaukset olivat joutuneet kasvavan kritiikin kohteiksi. Järkiperäinen realismi, puhtaaseen näköhavaintoon perustuva impressionismi ja koko luonnontieteellinen maailmankuva edustivat monille taiteilijoille rajoittunutta ihmiskäsitystä. Se jätti huomiotta olennaisen, ihmisen sielullisena ja henkisenä olentona, elämän mysteerin. Teslev matkusti ensimmäistä kertaa Italiaan tammikuussa 1894. Saman vuoden myöhäissyksyllä Firenzessä hän alkoi työskennellä omakuvan parissa. Taiteilija rajoitti tietoisesti teoksen värit äärimmäiseen minimiin. Välineiksi riittivät paperi, lyijykynä ja seepia. Seepiamustekalasta saatu perinteinen väriaine. Ei kovaa valkoista, ei läpitunkematonta mustaa. Hienopiirteinen viivasto muodostaa rikkaan kudelman. Se luo arvoituksellisen hämärän, josta vaaleat kasvot kohoavat esiin. Teslevin omakuva oli ensimmäistä kertaa esillä Suomen taideyhdistyksen kevätnäyttelyssä 1895. Taiteilija ei ollut kuitenkaan tyytyväinen, vaan jatkoi kuvan työstämistä. Siksi siinä on kaksi signeerausta. Teslev on tehnyt omakuvan paperille, jossa oli todennäköisesti jo ennestään pieniä piirroksia. Kun omakuva oli uudestaan esillä Ateneumissa syksyllä 1895, sitä kiitettiin ylenpalttisesti. Taiteilijatoverit, muun muassa Albert Edelfelt ja Axel Galén, ylistivät teosta.
Se lahjoitettiin näyttelyn järjestäjälle, taiteilijaseuran sihteerinä toimineelle Ernst Nordströmille sillä ehdolla, että teos hänen kuolemansa jälkeen liitettäisiin julkiseen taidekokoelmaan. Niin tapahtuikin. Teslefin oma kuva saatiin Ateneumin kokoelmiin vuonna 1933. Ellen Teslefille taiteilijuus oli pyhä asia. Hän eli pitkän elämän, 84-vuotiaaksi, eikä menettänyt luomiskykyään vanhanakaan. Korkea kutsumus oli koko uran ajan työskentelyn liikkeelle paneva voima.